Ette tiedä, missä ollaan. Vihdin kartingradalla. Mä ajattelin, että ne ajat on jo ohi, että se on kartingiin vedetty ihan riittävästi ja muutamat hyvät lipat, niin mä ajattelin, että ei tänne enää tarvitse tulla, mutta näin taas kävi. Hei, nyt tultiin testaamaan Metropolia ammattikorkeakoulun Formula Student autoa, eli sähköistä formulaa. Siinä on 4 moottoria, sähkömoottori, se on 4-vetoinen, aivan mielettömän hienosti tehty. Et kyllä nuo nuoret uudet insinöörit, mitkä sieltäkin koulusta valmistuu, niin ne on tehnyt tuhansia työtunteja, että ne on tehnyt tuon auton, suunnitellut kaiken, tehnyt jokaisen osan, kaikki on koneistettu, kaikki on tehty todella hienosti. Niin kuin täytyy vaan sanoa sitä, että kyllä suomalainen käsityötaito ja se into, mitä tuolla kouluissa nähdään ja kuinka niin kuin sillä lailla niin kuin nämä kaverit haluaa näyttää, mitä ne pystyy tekemään ja ne menee oikealle alalle ja rupeaa tekemään ja pääsee opiskelemaan sitten vielä tämmöistä kilpa-autoilua vähän tuossa sivussa, niin aika hienoa. Hyvin erilainen tietysti konsepti, mitä me ollaan ikinä ennen testattu. Sähköauto, justiin 4-vetonen, 4 sähkömoottoria. Sanotaan, että toi on vähän isompi kuin kartingauto. Ehkä se on tämmöinen niin kuin superkartin kokoinen, mitä ei Suomessa tietysti nähdä kaksipuolikkaita, kaksilenterisiä kartingautoja. Mutta kaikki, mitä ollaan nähty, on aika mielenkiintoista ja siinä on hyvin erilaisia juttuja. Ja tietysti kun insinööristön puhe, niin ei mitään muuta puhu kuin kaiken maailman numeroista ja koodauksista ja muusta, mistä mä en tajua. En sitten yhtään mitään, mutta käydään kokeilemaan. Oli ihan hauska ja erilainen kokemus. Vihdin rata, kartingrata, yksi hienompia kuitenkin Suomessa ja todella tekninen vaikea. Sitten kun tämmöisellä formula-studentilla mennään tuonne noin, niin sitten vielä kavennetaan rataa ja tehdään semmoisia erilaisia käännöspaikkoja ja yritetään hidastella ja jarrutella. Ja sitten tietysti tämä sähkömoottorit, nelivetoisuus ja toimivuus tässä autossa, niin oli niinku aika semmoinen, niinku, sanotaan, täyteläinen päivä siinä, että paljon nähtiin, opittiin ja tietysti insinöörit kuunteli paljon, että mitä vielä pitää muuttaa ja tehdä paremmaksi. Niillä on aikaa kausi kuitenkin, kilpailukausi kohta ja auto pitää saada todella hyväksi. Mutta onhan niillä vielä tässä aikaa muutama viikko rakennella ja kokeilla. Perusjuttuja ja perusvikoja on vielä vähäsen, mutta nehän nyt on kaikki korjattavissa. Mutta makea kokemus, ei mitään.